Globaali hiilen hinnoittelu olisi tehokas keino ilmastonmuutoksen pysäyttämiseen. Jos sen tulot jaettaisiin kaikille tasan hiiliosinkona, niin se myös tasoittaisi globaalia tulonjakoa huomattavasti. Mun kehittämällä nettisivulla voi hahmotella tällaista järjestelmää. Järjestelmän ominaisuudet valitaan täällä ylhäällä. On koittanut asettaa valintaikkunoihin järkevät oletusarvot, että käyttäjä voi keskittyä vain sellaisiin valintoihin, jotka kokee kiinnostaviksi. Tulosgraafit täällä alempana päivittyy valintojen mukaisiksi piirrännappia painamalla. Oikean reunan valikossa näkyy kootusti kaikki muuttujat ja niiden arvot valittavalle vuodelle. Siitä voi päätellä myös, että miten muuttujat vaikuttaa toisiinsa. Tämä valikko päivittyy aina valintoja tehdessä, koska se on sivulle paljon kevyempää kuin graafien piirtäminen. Valikon ruksottavista laatikoista voi säädellä, että mitkä näistä muuttujista näkyy tulosgraafeissa. Pitkin sivua on myös infonappeimia, joista saa lisätietoa. Tulosgraafien asetteluun on 4 eri vaihtoehtoa. Voi valita vaikka sen mukaan, että miten iso näyttö on käytössä. Päätulosten lisäksi voi katsoa maakohtaista vertailua, josta näkee miten eri valinnat vaikuttaa maiden keskimääräisten ihmisten päästöihin tai tuloihin. Käydään nyt sivua läpi vähän tarkemmin. Ekassa valintanäkymässä valitaan lämpötilatavoite muutamasta eri vaihtoehdosta. Valinnan mukainen hiilibudjettiarvio kuvaa, että kuinka paljon voidaan vielä tuottaa hiilidioksidipäästöjä nettona, eli nielut huomioiden, jotta pysytään lämpötilatavoitteessa. Seuraavilla valinnoilla säädetään, että miten nopeasti ja millaisella nielujen ja päästöjen tasapainolla hiilibudjetti saavutetaan. Nielujen kehitys reagoi käyttäen valintoihin niin, että valittua budjettia ei ylitetä. Hiilibudjetit on laskettu hiilidioksidipäästöille, mutta malliin on oletuksena sisällytetty myös muut kasvihuonekaasupäästöt, kuten metaani. Mä en ole varma, että onko ne riittävän hyvin vallinnettu järjestelmässä. On hyvä huomata, että vaikka ne olisi piilotettu tulosgraafeista, niin ne on yhä mukana keskipäästöjen laskennassa ja kustannuslaskelmissa, jos tätä valintalaatikkoa ei ruksi pois päältä. Malliin voi sisällyttää myös maakäytön nielujen ja teknisten nielujen kustannukset. Niiden käsittelystä on vielä enemmän epävarma ja siksi ne on oletuksena pois päältä. Palaute on erittäin tervetullutta niiden käsittelystä. Toisessa valintaikkunassa valitaan, miten maailman väkiluku kehittyy, vaihtoehtona muutama YK:n väestöskenaario. Yhdessä globaalien päästöjen kanssa tästä valinnasta seuraa koko maailman keskipäästöt tonneina per henkilö. Tämä auttaa hahmottamaan paremmin, että miten vaativaa päästöjen vähentäminen on meille kaikille yksilöinä. Käyttäjän päästöt-osiossa pääsee asettamaan itselleen päästöpolun. Omien päästönsä alkutilannetta voi arvioida vaikka jollain netin hiilijalanjälkilaskureista. Voi käyttää myös vaikka oman maansa päästökehitystä omana päästöpolkuna tai ylipäätään vain vertailukohtana, ja sitten säätää omia päästöjä vähän sen mukaan, että tunteeko olensa korkeapäästöisempi tai vähäpäästöisempi kuin omassa maassa muut keskimäärin, tai että uskooko, että saa jatkossa vähennettyä päästöjään enemmän. Maakohtaisten päästöjen kehityksessä oletetaan, että ne yhdentyy kohti globaalia keskiarvoja tietyn kaavan mukaan. Käyttäjä voi säätää kaavassa päästöjen yhdentymisen astetta. Päästöjen vähenemisessä on hyvä huomioida, että se tapahtuu suurelta osin ihan automaattisesti ilman yksilöiden tietoista valintaa, kun vaikka sähkön ja lämmöntuotannossa ja teollisuudessa luovutaan fossiilisista, kun hiilen hinnoittelu tekee puhtaat vaihtoehdot kannattavammaksi. Viimeisessä valintaikkunassa valitaan sellainen polku hiilen hinnalle, että se on riittävä päästöpolkuun pääsemiseksi. Riittävää hintaa on vaikea arvioida ja kannattaakin kokeilla erilaisia vaihtoehtoja, jotta näkee hintavariaation vaikutuksia. Oletusarvoihin on otettu löyhästi mallia IPCC-raportin arvoista. Globaali hiilihinta voitaisiin toteuttaa hiiliveron tai päästökaupan kautta, sillä ei lopulta juurikaan merkitystä. Päästövalintojen ja hiilen hinnan tuloksena seuraa tämä mielenkiintoisen osio, joka kuvaa järjestelmästä seuraavia kustannuksia. Kun mukaan lasketaan hiiliosinko, eli hiilen hinnoittelusta kerätty kaikille tasan jaettava tulo, niin saadaan myös nettokustannukset. Koko maailman tasolla ne on 0, eli globaalisti keskipäästöinen henkilö saa yhtä paljon osinkoa kuin mitä maksaa hiilen hinnoittelusta. Tämä käytännössä tarkoittaa myös sitä, että kaikilla on tulonjaon kautta oikeus yhtä suuren määrän päästöjä. Tämä voi kuulostaa aika ruusuiselta ja tässä onkin pari muttaa.
Jos otetaan huomioon myös maankäytön nielujen kasvattaminen ja teknisten nielujen tuottaminen, niin niistä seuraa mun nykyajattelun mukaan pelkkiä kustannuksia eikä laikaan palautuksia, joten ne laskisi hiiliosingon määrää, jos ne rahoitetaan samoista hiilen hinnoittelun tuloista. Tulee myös huomioida, että järjestelmä ottaa huomioon niin sanottua verotuksen hyvinvointitappiota. Me menetetään vähentyneen päästöpohjaisten tuotteiden käytön vuoksi vaikeasti arvioitavaa hyötyä tai onnellisuutta. Ilmastonmuutoksen torjunnan hyödyt on kuitenkin todennäköisesti tätä tuotteiden käytön vähentymistä suurempia, ja siksi hiilen hinnoittelu on järkevää. Samalla logiikalla meillä on myös haittavero esimerkiksi tupakalle ja alkoholille. Järjestelmä myös lisää tulonjakoa maailmassa, kun kerätyt hiilen hinnoittelun tulot jaetaan tasapalautuksena. Tästä maiden keskiarvojen vertailusta näkee, että pienituloisimmat tuottaa vähemmän päästöjä. Siksi pienituloisimmat myös hyötyy järjestelmästä eniten rahallisesti. Tämä lisääkin järjestelmän kannatusta etenkin köyhimmissä maissa. Järjestelmä saa kannatusta myös rikkaimmissa maissa, sillä jos toisena reiluna vaihtoehtona on, että kaikilla maailman kansalaisilla olisi tasan samat päästöt, niin se olisi rikkaiden maiden kansalaisille vaikeampi saavuttaa. Lisääntyvä tulonjako parantaa ihmiskunnan kokonaisonnellisuutta, sillä pienituloisen hyöty yhdestä lisädollarista on suurempi kuin suurituloisen haitta siitä, että hän menettää $1. Silti voi olla vaikea saada kaikkia maailman maita mukaan järjestelmään. Alkuun kuitenkin riittäisi, että suuri osa on mukana, ja ne voisi painostaa jäljellä jääviä maita mukaan vaikka tullipolitiikalla. Tämän sivun tarkoitus on auttaa hahmottamaan järjestelmän mahdollisia vaikutuksia ja sitä kautta nostaa sen kannatusta. Sivu on tarkoitus kehittää jatkossakin, joten kaikki palaute sivun toimivuudesta ja järjestelmän ominaisuuksista on hyvin tervetullutta.